Okei, hyvää iltapäivää minunkin puolestani. Olen Mika Kortelainen Valtion taloudellisesta tutkimuskeskuksesta ja nämä kaksi viimeistä hanketta tulee liittymään maahanmuuttajiin ja erityisoppilaisiin. Nämä on sellaisia, mitkä tehdään yhteistyössä. Tässä tulee molemmissa hankkeissa nämä maahanmuuttajat eri tavoilla esiin, niin kuin tullaan esittelemään. Eli maahanmuuttaja on tämmöinen yksi tämmöinen ryhmä, mistä me ollaan kiinnostuneita tässä taidetyöhankkeessa sekä työmarkkinoiden että koulutuksen kautta. No, tähän nyt tietysti jokainen tietää hyviä syitä, minkä takia maahanmuuttajat on tärkeä ryhmä, mutta tässä nyt vaan muistutukseksi vähän tilastoja, että mitkä osoittaa, miten paljon me ollaan saatu Suomeen lisää maahanmuuttajia tässä 90-luvulta lähtien, että maahanmuuttajat voidaan määritellä eri tavalla ja katsoa tilastoja niiden eri määritelmien perusteella, mutta kaikki nämä eri määritelmät on kuitenkin yhteneviä sen suhteen, että kasvu on ollut aika merkittävää. Että jos vaikka 90-luvun alkuun verrataan, niin maahanmuuttajia on 2012 mennessä niin suunnilleen kahdeksankertainen määrä ja 2000-luvun alkuunkin verrattuna jo noin kolminkertainen määrä. Mikä on myös muuttunut, niin on, että minkälaisia nämä maahanmuuttajat on. Että, jos taas verrataan näitä vuosia 90 ja 2012, niin erityisesti Aasiasta ja Itä-Euroopasta on tullut paljon maahanmuuttajia. Että 90 noin 1/3 maahanmuuttajista oli Itä-Euroopasta ja 2012 se on suunnilleen puolet. Ja suuri osa on Neuvostoliitosta tai Venäjältä näistä kun puhutaan Itä-Euroopasta. Eli tämmöisetkin on tietysti sitten tärkeitä, kun ruvetaan tätä tutkimusta ajattelemaan, että me halutaan tutkia ei pelkästään maahanmuuttajia yhtenä tämmöisenä ryhmänä, vaan ehkä tässä hankkeessa ollaan myös ollaan kiinnostuneita siitä, että tarkastelemaan näitä eri ryhmiä, eri maahanmuuttajaryhmiä, että miten niiden työllistyminen tai koulutustulemat eroaa. No, meillä on tietenkin paljon aiempaa tutkimusta, kansainvälistä tutkimusta on vaikka kuinka paljon, mutta on myös Suomessa tehtyä tutkimusta. Me tiedetään kansainvälisen tutkimuksen perusteella se, että maahanmuutto voi parantaa sekä näiden muuttajien, mutta myös natiivien kantaväestön taloudellista hyvinvointia, ainakin silloin, jos maahanmuuttajat pärjää työmarkkinoilla. Ja yksi, mikä mahdollisesti voisi vaikuttaa tähän, että ne pärjää, niin on se, että maahanmuuttajat tyypillisesti saapuu itse asiassa työiässä. Jos katsotaan näiden maahanmuuttajien ikäprofiilia, niin tosi merkittävä osa maahanmuuttajista on nimenomaan tuommoisia 20-34-vuotiaita työikäisiä. Toistaiseksi, mitä me tiedetään aiemman suomalaisen tutkimuksen perusteella, tässä nyt on yksi viite, mutta on paljon muitakin tutkimuksia, niin me tiedetään, että maahanmuuttajat on kuitenkin pärjännyt heikommin sekä koulutustulemien suhteen, mutta myös työmarkkinoilla. Jos me katsotaan palkka- ja yrittäjätuloja, mutta myös suoritettuja koulutustutkintoja. Ja samoin maahanmuuttajien lapset on ainakin sen tutkimuksen mukaan, mitä on toistaiseksi tehty, niin on pärjänneet huomattavasti heikommin kuin kantaväestö. Aiemman tutkimuksen perusteella me myös toisaalta tiedetään, että maahanmuuttopolitiikalla ja erityisesti kotoutuksen onnistumisella on väliä. Tämäkin on suurimmaksi osaksi kansainvälistä tutkimusta, mutta myös hyvää suomalaista tutkimusta löytyy tähän aiheeseen liittyen. Tältä pohjalta me halutaan vähän jatkaa ja yrittää tutkia jotain semmoista, laajentaa näitä aiempaa tutkimusta tiettyihin teemoihin. Ja tässä on nämä tämänhetkiset tutkimuskysymykset, mitä meillä on mielessä. Jos mä vertaan noihin aiempiin hankkeisiin, niin tämä tutkimushanke on vielä hyvin todella alkuvaiheessa. Nämä on tämmöisiä tutkimusideoita lähinnä tässä vaiheessa. Ja sen takia mulla ei nyt ole mitenkään hirveästi näistä ole selittääkään, mutta idea on kuitenkin ensinnäkin tutkia sitä maahanmuuttajista työmarkkinoihin integroitumista, assimilaatiota. Se on yksi tutkimuskysymys. Toisaalta me ollaan kiinnostuneita maahanmuuttajataustaisen väestön niin kansainvälisestä liikkuvuuteen vaikuttavista tekijöistä. Me tiedetään, että
tällä on monissa maissa merkitystä ja myös Suomessa, että monet maahanmuuttajat muuttaa muutaman vuoden jälkeen pois tai muualle. Ja tämän takia me ollaan kiinnostuneita myös tästä kysymyksestä. Kolmas enemmän koulutukseen liittyvä on sitten, että maahanmuuttajataustaisten nuorten vaikutus kouluissa. No mä lyhyesti selitän näistä jokaisesta. Tämä ensimmäinen, tämä maahanmuuttajien integroituminen työmarkkinoille Suomessa tai työmarkkina-assimilaatio, niin tässä mielenkiinnon kohteena on tarkastella niin kuin näiden maahanmuuttajien työmarkkinatulemia, miten hyvin ne työllistyy, minkälaisia palkkoja, tarkastella niiden palkkoja ja nimenomaan miten tämä työllistyminen ja palkat kehittyy yli ajan. Eli mitkä tekijät selittää sitä, että erityisesti eroja eri maahanmuuttajaryhmien välillä ja yrittää päästä kiinni myös sellaisiin mekanismeihin, mitkä esimerkiksi selittää sitä, että yli ajan maahanmuuttajien palkat paranee tai työllistyminen paranee, niin voidaanko me löytää jotain tämmöisiä mekanismeja, joiden avulla me voitaisiin vaikuttaa tähän kotoutumiseen ja parempaan integraation työmarkkinoille. Ja miksi tietyt maahanmuuttajaryhmät pärjää heikommin. Ja ideana on käyttää taas samalla tavalla kuin näissä monissa aiemmissa hankkeissa niin hyvin yksityiskohtaista rekisteriaineistoa, yksilökohtaista tämmöistä työntekijä-työnantaja-aineistoa, missä me voidaan myös havaita, missä yrityksissä nämä maahanmuuttajat, jos ne on työllistynyt, niin missä ne työskentelee. Ja tämmöisen analyysin avulla me toivottavasti pystytään myös katsomaan sitä, että jos ne palkat tai työmarkkinatulemat paranee yli ajan maahanmuuttajille, niin johtuuko se esimerkiksi siitä, että ne työskentelee samassa yrityksessä ja yritysten sisällä ne palkat paranee vai vaihtuuko niiden työtehtävät tai vaihtaako ne yritystä, että onko tämä palkkojen paraneminen johtuuko se yritysten välisistä vai tapahtuuko se enemmän yritysten sisällä. Eli niin kuin tässä niin kuin niissä muissakin, niin kaikkein keskeisintä oikeastaan nämä yksilökohtaiset tarkat rekisteriaineistot. Ja tämä on tällä hetkellä, niin kuin tästä kalvostakin käy vielä ilmi, niin tämä on aika ideatasolla, että niistä mekanismeistakaan en pysty vielä tässä vaiheessa sanomaan meillä jotain ideoita, mitä me haluttaisiin tutkia, mutta tämä on vielä aika kuvailevalla tasolla tässä vaiheessa. Näitä kahta muuta tutkimuskysymystä me ollaan mietitty vähän tarkemmin sitten, että erityisesti tätä kansainväliseen liikkuvuuteen vaikuttavia tekijöitä, että meillä on tiedossa tosiaan, että monissa maissa, esimerkiksi Ruotsissa on aika merkittävää se maahanmuuttajien muutto jo 5 vuoden sisällä siitä, kun ne on saapunut maahan. Ja Suomestakin me tiedetään, että esimerkiksi 2022-2006 noin 1/5 oli muuttanut pois 5 vuoden kuluessa. Jos on näin merkittävää, niin tällä voi olla sitten vaikutusta, kun me arvioidaan niiden maahanmuuttajien vaikutusta Suomen talouteen, mutta myös niiden, jos me halutaan arvioida niiden, miten hyvin ne on kotoutunut tai integroitunut työmarkkinoille, niin tällä on molempiin hyvinkin merkittävä vaikutus. Tässä hankkeessa me ollaan erityisesti kiinnostuneita, että onko tässä jonkinlaista valikoitumista, eli minkä tyyppiset maahanmuuttajat muuttaa pois lyhyen aikavälin sisällä. Onko tässä jotain tiettyä tämmöisiä taustatekijöitä, sosioekonomista taustaa, tai jos ne on vaikka työllistynyt huonosti, niin onko ne nimenomaan semmoiset maahanmuuttajat, jotka ei ole saanut töitä, että muuttaako ne pois. Voi myös toisenlainen hypoteesi olla, että jos menestyy tosi hyvin, että semmoiset maahanmuuttajat päätyy muuttamaan pois Suomesta. Okei, eli nuo oli tuommoisia työmarkkinoihin liittyvää kysymystä. Sitten kolmas vähän erillinen hanke noista on tarkastellaan näiden maahanmuuttajien vaikutusta, maahanmuuttajataustaisten nuorten oikeastaan vaikutuksia kouluissa. Tämä lähtee oikeastaan liikkeelle, mä oon tehnyt jonkun verran tämmöistä kouluvalintatutkimusta ja siitä tutkimuksessa me tiedetään, että vanhemmat ainakin ajattelee monesti sillä tavalla, että ne on vähän niin kuin varovaisia tai jopa peloissaan, jos jossain koulussa on paljon maahanmuuttajataustaisia nuoria. Niin
tämä on yksi motivaatio tämmöiselle tutkimukselle, että me halutaan tietää, että minkälaisia vaikutuksia sillä on, jos meillä on tämmöisiä kouluja, missä on enemmän maahanmuuttajia, tai luokkia, sekä kouluja tai luokkia, missä on enemmän maahanmuuttajia, niin pystytäänkö me rekisteriaineistojen avulla tarkastelemaan, tai me pystytään jollain tavalla tarkastelemaan, mutta miten hyvin päästään kiinni siihen, että minkälaisia nämä vaikutukset on sitten näille kantaväestön nuorille tai oppilaille. Eli mielenkiintoinen kohtana tässä hankkeessa on nimenomaan, puhutaan tämmöistä läikkymis- tai spillover-vaikutuksesta. Tämmöistä tutkimusta on tehty tässä maahanmuuttotutkimuksessa aika paljon työmarkkinoiden tapauksessa. Eli mikä vaikutus maahanmuuttajilla on kantaväestön tiettyyn ammattiryhmien työllistymiseen tai palkkoihin, mutta tässä koulujen tapauksessa tämmöistä tutkimusta on tehty vähän vähemmän. Muutamia hyvin tehtyjä tutkimuksia kuitenkin olemassa, ja tarkoitus on niitä sitten seurata tässä. Ja tässäkin on olennaista nämä rekisteriaineistot, että tarkoitus on käyttää tämmöisiä aineistoja, missä meillä on koko ikäluokka tavallaan mukana, ja seurata niitä sitten pitkän aikavälin niin kuin useita vuosia sen jälkeen, kun ne on opiskellut, sanotaan vaikka yläkoulussa, jossa on paljon maahanmuuttajia, niin seurata pitkään, tarkastella, onko sillä ollut jotain lyhyellä aikavälillä, mutta erityisesti pidemmällä aikavälillä vaikutuksia niihin oppimistuloksiin tai pärjäämiseen myöhemmissä opinnoissa ja ehkä jopa työmarkkinoilla. Ja tämmöisen tutkimuksen avulla voidaan sitten tuottaa tietoa siitä, että pitäisikö meidän, jos kuvitellaan, että me päädyttäisiin vaikka tulokset, että niillä on selvä negatiivinen vaikutus, niin mitä meidän pitäisi tehdä, pitäisikö meidän niin kuin jotenkin vaikuttaa politiikalla siihen, että meillä ei tule sellaisia kouluja, missä on paljon maahanmuuttajia, tai ainakaan luokkia, missä on paljon maahanmuuttajia. Tai jos se tulos onkin 0, niin joka voi olla ehkä mahdollinen sekin, niin tarvitseeko meidän välttämättä sitten olla siitä niin huolissaan sitten kuitenkaan, että toivottavasti tällä pystyy sitten semmoisiin kysymyksiin vastaamaan. Joo, kiitos.